Katsotaas. Tosi nais. On niin kauhean valosaa, että on taustakin nyt tommonen, mutta se ei haittaa yhtään nyt. Eilen mä siitä puhuin, että on ollut niin sateista, että se on varmasti jotenkin vaikuttanut semmoiseen mielentilaan. Ja nyt on kyllä ihan eri, aivan eri meininki. Kävin tossa sieniretkellä vähän keräilemässä sieniä tuolla. Ja siinä menikin sitten silleen paljon enemmän aikaa, kun mä olin jotenkin ajatellut. En mä ollut varsinaisesti kyllä suunnitellut yhtään, että kauan mä varaisin tähän aikaan. Mä ajattelin, että mä nyt menen, kun on kiva keli. Ja siellä menikin sitten useampi tunti. Ja akkukin loppui puhelimesta, niin en sitten pystynyt sitä seurailemaan, että kauan siinä menisi. On tosi hyvä fiilis. Ei hirveästi mitään sanottavaa, mutta hyvä fiilis. Ja niin, olisikohan mulla täällä vielä? Ei varmaankaan. Olisin näyttänyt teille semmosia kanttarellisämpylöitä. Ekaa kertaa. Me ollaan niin paljon niitä kanttarelleja kerätty ja sitten tehty sämpylöitä. Se oli silleen, mä oon useasti puhunut siitä, että jos joku asia tuntuu silleen liian vaikealta, niin sitten sen tekee väärin tai sitä asiaa ei kuulu tehdä. Ja noi sämpylöt oli vähän samanlainen homma. Tai jotenkin leivän hinta tuntui jotenkin ihan absurdilta, että kuinka paljon semmoinen vehnäleipä semmoinen voi maksaa. Että se on Norjassa joku 5 euroa, ja se oli tosi huonoa kuitenkin. Ja sitten, niin, siinä olisi voinut olla sitä, että okei, en mä sitten syö leipää tai sitä syö sitä paskaa leipää, mutta se jotenkin sitten sai meidät niin kuin tekee itse leipää. Ja mä voisinkin näyttää ehkä, tää on hauska kehitys näissä leivissä sillä, että mistä pisteestä ollaan mihin päästy. Mut alettiin siis tekee aluksi leipiä itse ja ne oli vähän tämmösiä väsyneen näköisiä, just tommosia. Mut tässä tehtiin semmosella Tuulamummun vanhalla reseptillä, että taikinaa pitää vatkata oikein vitusti tai vaivata ja laittaa kädet sinne ja sit pitää paistaa jossain 220. Sellainen suomalainen paska ohje, mut suomalaiset tekee niinku oikeastaan aika paskoja sämpylöitä. Sit tokalla kerralla me lähdettiin jo vähän sitten yrittämään sitä hommaa, että kokeillaan, että kyllä me edelleen niin kuin mittailtiin niitä aineksia ja uskallettiin sitten laittaa vähän lämpösemmälle sitä uunia ja sitten kolmannella kerralla ne alkoi näyttää jo tältä, että nyt ne alkoi saamaan jo vähän väriä, kun alettiin unohtaa, niin kuin lopetettiin se liiallinen asioiden seuraaminen ja laittiin vaan silleen perstuntumalle, että mikä tuntuu hyvältä, että paljon sinne voisi laittaa jotain juttuja. Katsotaan, tässä varmaan alkaa olemaan kohta näitä viimeisiä satseja. Joo, niin nyt ne alkaa näyttää jo tältä. Noi sämpylät, että nää menee jo silleen ihan sillä, että niinku, mikä tuntuu oikealta ja uuni vaan vittu täysilleen ja kattelee siinä vieressä vähän, että ei ne nyt pala, mutta sit kun tuntuu, että ne on ollut sovia ajan, niin ottaa pois, niin yleensä ne on hyviä. Niin eilen sitten kokeilin tehdä konttarellisämpylöitä ekaa kertaa, että heitin nyt konttarelleja sekaan ja se oli ihan ok. Pitää vielä kokeilla silleen, että jos kuivattais konttarelleja ja sit laittais sitä jauhoa sinne kaiken muun jauhojen sekaan, niin voisi olla nais, mutta nyt oli vaan, että paistelin ne kanttarellit ja laitoin sitten semmosenaan. Tulipas tässä paljon nyt sämpylöistä asiaa, mutta miksipä se ei. Rauhallinen päiväkirjahan tää on ja tällaista. Jotenkin tosi haipeis vaan siitä, että paistaa aurinko ja että on näin. Vaikuttaa ihan selkeästi mielentilaan, niin kuin heti on ihan eri meininki. Pitäisikö tää sulkea? Kokeillaan, mitä täällä sitten näyttäisi. Joo, en mä tiedä, tää on ihan kitenkin näin. Tuli just suihkusta, niin on ihan kuumasta suihkusta. Mä en tiedä, onko se kovin terveellistä käydä kuumassa suihkussa, mutta kävi kuitenkin. Niin jotenkin näyttää iho paljon tasaisemmalta, jos on täällä jossain tämmöisessä valomeiningissä. Mut joo. Se ehkä sit oli vielä semmonen, mitä mä tuossa äsken mietin, kun huomasin, että kuinka iso mielentilan vaikutus tällä on. Niin et on sillä varmasti paljon ollut merkitystä myös sillä, että Suomessa on niin pitkät ja kylmät talvet. Tämä on vähän tämmöinen, sori, että droppaan nyt tämmöisen pommin, että sieltä se tulee tulojansa se kylmä talvi. Ja itse asustelen täällä asuntoautossa jossain Espanjassa, mutta niin se vaan vittu tekee. Joo, mä oon nyt se Jaakko, joka heitti kylmän kiven, oli sillä, että joo, Pave tuli ja kertoi, että nyt se tulee tekee tulojansa se talvi, mutta voi samperi. Mutta sillä on ollut kyllä iso vaikutus sit omaa mielenterveyteen ja ihan ylipäätänsä kaikkea.
on aurinkoa ja on valoa, eikä semmoista pimeyttä. Et nyt huomasin jo tässä 3 viikossa, kun oli vaan synkkää ja kylmää ja pimeätä ja vettä ropisi, että jotenkin se vaikuttaa ihan kokonaisvaltaisesti ihan kaikkiin asioihin. Mä huomaan, että tämä autokin on ihan semmoinen tolkuttoman semmoinen siivo täällä. Tai silleen, että tämä on niin kuin alkanut tulee vähän silleen likaiseksi tämä auto. Että ei ole niin, niin kiinnostanut pitää asioita silleen, asioista huolta, kun on ollut silleen jotenkin vähän allapäin. Niin nyt kun on silleen ylläpäin, niin sitten se huomaa, että oho, tälleenkö mä oon vittu elänyt. Ja aikaisemmin se on ollut jo vaihe normi. Not good, not good. Ehkä tänään voisi olla myös sitten siivouspäivä. Se voisikin olla, se on tosi tarpeellinen. Ja ehkä se sitten tänään on. Joo. Olipas hyvä, että tulin tähän höpiseen, niin sain nyt inspiroidua itteni sitten myös siivoamaan. Nice. Pink Floyd soi ja Norjan. Vuonomaisemissa. Mikäs tässä? Oltaessa. Oliko tommonen kommentti? Joo. Kai mä nyt sitten niin, että mä alan siivoamaan, kun kerran pääsin sille tuulelle. Se on vähän semmoinen juttu, että sitten kun tulee fiilis, että pitäisi siivota, niin siihen kyllä kannattaa tarttua. Silloin se jotenkin saa niinku asiat tapahtumaan. Ja sitten onkin yhtäkkiä siistiä. Mut jos ei tartu siihen, niin sit se jää vaan kummittelemaan takaraivoa, että vittu, olisi pitänyt siivota. Joo. Ehkä tämä nyt on vaikka tämän päivän guote, että jos tulee fiilis, että siivoo, niin sitten siivoo. Jos tulee fiilis, että jotain muuta, niin tee jotain muuta. Kuullaan taas. Moi moi, adioo.